Claro. ¡Y dos! ¡Deme mi camilla cola! Hoy en las palestinas son ejemplos que uno está para que se le gusta la nota. Saque la vista. Mistä Sandrila hävitetään lepakotti ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon eessä roihuu makasiinit. Halleluja, hei, hukanoo toleranssi. Juhlin partiointi liikkeet ynnä FPS. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen piiri. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri. Hurahu, ha, hei, ho, ho. Tarraliipaajat ja talon valtaajat. Miks kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen, niin kuin kolmen sepän kodittavan romanialaisen. Halleluja, hei, turhuuksien roviolle. Se on seiskapäivä aidos ynnä MTV. Viisiksi sillä luottokortin valtavasti laina. Unholaan on vaipunut jo Pekko Hurtti painaa. Hurraa, hurraa, hei! Ja keväisin ne kodittomat sulatellaan jäästä. Katko kävelylle, mutta katkolle ei päästä. Halleluja, hei! Suomen päihdepolitiikka, kamit permettiini sukuuteks ja sunnuntai. Kutse ynnä puoti sekä pynnyri ja piippo. Juolahtaakin mieleen Lahti, Hemo, Hes ja Hito, hurra, hurra, hei! Jos Tom Trudin talmat takaa äänestykseen vilkkaa, hurraa, hurraa, hei! Vaikea usko populistin, halle, halle, ahoi, puhli, haire, kukkuslaa. Se kun saa ADHD-instituutin aivosähköposti, kun Pekka Erik Palminen kaksikakkosensa osti, hurraa, hurraa, hei! Hamondin haulikolle, laitos kauhaa, joiden pattiin toista kymmentä. Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan, julkisivun uunarit ja Tallinnassa tuodaan. Hurraa, hurraa, hei! Mistä halvalla saadaan? Sillä niin me tehdään Helsingistä Sangrilaa.